läsnäolo-opetuksessa oppitunnit ovat opiskelijan näkökulmasta eräänlaisia ota tai jätä tilaisuuksia. Jos opiskelijan keskittymiskyky syystä tai toisesta herpaantuu, hänen on vaikeata enää myöhemmin paikata tiedoissaan olevia aukkoja. Videoluennoissa on se hyvä puoli, että satunnaiset häiritsevät opiskelijat, toverit esimerkiksi, eivät vaikeuta opiskelijan työskentelyä. Hänellä on oma rauha itsenäisesti palata oppitunneilla käsiteltyihin asioihin. Luentovideot ovat myös väsymätön, takaisin kelattavissa oleva virtuaalinen opettaja. Ja erityisesti laajojen, hierarkisesti rakentuvien asiakokonaisuuksien, kuten vaikkapa edustamassani oppiaineessa biologiassa risteytystehtävien kertaaminen, on kattavan luentovideoaineiston perusteella mahdollista. Hierarkisissa asiakokonaisuuksissahan on kärjellään seisovaa kolmiota muistuttava ongelma. Asioita opiskellaan siten, että uudet asiat ovat hieman vaikeampia kuin aikaisemmat ja ne perustuvat aikaisempien asioiden osaamiseen. Jos opiskelijalta jää tältä välistä jokin kerros ymmärtämättä, hänen voi olla mahdotonta oppia myöhemmin eteen tulevia asioita. Väsymätön takaisin kelattava virtuaaliopettaja on myös tunnilta syystä tai toisesta poissa olevien opiskelijoiden pelastus ja tarjoaa loistavan mahdollisuuden itsenäiseen opiskeluun. Näin lukio-opettajan näkökulmasta erityisesti syyslukukaudella hankaluuksia tuottaa se, että jo ykkösjaksossa käynnistyvät ylioppilaskirjoitukset tekevät tehokkaan kertaamisen vaikeaksi. Verkossa olevien oppituntitallenteiden ansiosta myös syksyn abiturienteille on tarjolla tasapuolisesti kaikkien kurssien opetus videoluentoina. Kurssien itsenäistä suorittamista varten olen kehittänyt myös drive-in-kokeet. Tämä tarkoittaa sitä, että kaikkien kurssien suorittaminen on mahdollista milloin tahansa, heti kun opiskelija itse kokee, että hän hallitsee jonkin kurssin sisällön. Hän voi tulla luokseni ja pyytää pääsyä drive-in-kokeisiin. Näin opiskelua nopeuttamaan pyrkivät lukiolaiset saavat siihen hyvät mahdollisuudet. Kun opettaja sairastuu tai lähtee vaikkapa kursseille, on sijaisen ohjeistaminen aina suuri työ. Kun luennot ovat valmiiksi tallennettuina verkossa, riittää kun sijainen menee tunnille ja klikkaa hiirellä koulun palvelimelta asianomaiset oppitunnit käyntiin. Myös opiskelijat voivat olla tällöin varmoja, että opiskelu on tehokasta ja että tunnilla käsitellään nimenomaan niitä asioita, jotka opettaja näkee tärkeiksi. Silloin kun aamulla yllättäen rehtorin puhelin soi ja opettaja ilmoittaa olevansa poissa, on myös rehtorin helppoa reagoida tilanteeseen nopeasti. Kun verkkoon saadaan oppimateriaalit mahdollisimman monipuolisessa muodossa tekstitiedostoina, äänitiedostoina ja videoluentoina, alkaa koossa olla sellainen oppimisen infrastruktuuri, joka tarjoaa järeän luokan ratkaisupaketin jokaista oppimistyyliä edustavalle opiskelijalle. Sellaisessa tutkintokeskeisessä opiskelussa, jota esimerkiksi lukio edustaa, opetussuunnitelma varsin tarkkaan määrittelee, mitä tietoja opiskelijan tulisi hallita. Tällainen oppimisen infrastruktuuri on opettajalle kätevä tapa varmistaa, että se tiedon valtatie, jota opetussuunnitelma edellyttää, oikeasti myös on olemassa. Tällainen tiedon valtatie voisi myös toimia kivijalkana, jonka päälle on sitten mahdollista rakentaa ikään kuin uutena leijerinä tutkivaa ja yhteisöllistä oppimista edustavia työmuotoja. Opettajille ja opiskelijoille on
liiankin tuttua se pakkotahtisuus, joka nykyistä koulutyötä leimaa, kaikkinainen kiire. Kun luennot ovat etukäteen verkossa opiskelijoiden saatavissa, ei mikään asia kurssilla jää enää viimeiseksi. Koulun jälkeen opiskelijoilla on vaikkapa muistitikulla tallessa kaikki kouluvuosiensa aikaiset oppitunnit. Videoluennot mahdollistavat aidon ajasta ja paikasta riippumattoman opiskelun. Opiskelija voi seurata oppitunteja laiturin nokassa tai ratikassa. Näin muun muassa tietoverkkojen kaistan leveyden saavutettua riittävät lukemat aito mobiilikoulu ja vaikkapa Wikikoulu tai Wiki-yliopisto on aivan realistisesti lähivuosien mahdollisuus.